Ja aloitetaan ottelun lehdistötilaisuus. Sotkamo Jymy Alajärven Ankkuri 2-0, jaksot 3-2-3-1. Alajärven Matti Iorinen, nihkeä peliä ja vähän juoksuista. Miltäs peli näytti oman silmään? No, sutkot kireää oli, mutta ei ollut meidän näköistä peliä kyllä semmoista, mitä parhaimmillaan pystytään pelaamaan. Ulkopeli kohtuullista, mutta siinäkin ehkä tämmöinen heittelyitä meillä ei ole tullut varhainheittoja tässä määrin, mitä tänään tuli. Et siitä pökättiin pikkusen vauhtia, olisi saatu vielä kirjapänä pysymään eka jakso. Toisella jaksolla itselle siinä sitten paha pelutusvirhe ja lyöntijärjestys siitä huonoa kohtaa pyörimään sitten, eikä saatu sitä korjattua. Ja hyvällä pelillä olisi mun mielestä tänään ollut mahdollisuudet ja ehkä tosin tuo oma juttu tuossakin, että olisi vaan päästy tavallisesti pelaamaan, niin silloin meillä saavat siinä olisi ollut. Ja harmittaa tietysti. Harmittaa, että oli jotenkin oli semmoinen toive, että nyt haastetaan ihan oikeasti. Siihen ei mun mielestä ihan tänään sitten pysty. Olette kuitenkin saarissa edelleen neljäntenä ja tästä matka jatkuu kohti pudotuspelejä, niin miten tästä eteenpäin joukkueen toiminta tulevalla viikolla? No joukkueen toiminta keskittyy tasan tarkkaan runkosarjaan ja tosiaan tuohon viikon reeneihin, että meillä on taas tulee tuossa pikkupaussi, että vasta perjantaina on peli ja me saadaan siinä kahdet yhteiset harjoitukset ja sitten tietysti omat jutut päälle, mutta tänään joukkueessa olisi ollut aineksia, mutta se ei sitten sen muun toiminnan takia mahdollistunut ja ehkä se ei ihan koko joukkueella ollut sillä tasolla, mitä olisi pitää. Hyvä, kiitoksia. Sitten Jymyn pelijohtaja Mikko Korhonen. Nihkeä peli, mutta täydet 3 pistettä kuitenkin otettiin. Kerro vähän pelistä. No ensimmäinen jakso nopeasti purettuna, niin nollatilanne oli yllättävän tai semmoinen mikä haastava, että ei tehty sitä peliä käyntiin. Ja muuten kanssa avausjakso vähän sävytti semmoista pienet huolimattomuudet sekä sisällä että ulkona, että muutama pallonpaikka jäi käyttämättä ja pari kopin nostoa tippui siinä nollassa ja tämmöisiä hyvin pieniä juttuja, mitä sitten parannettiin pitkin toista jaksoa ja ulkopeliä toista jaksoa ei ottaa varsin mallikasta. Saatiin pienistä paloja ja sitten ruvettiin toista jaksoa pääsemään kentällekin. Siis peli on sen verran tuoreelta tässä, pitää melkein käydä rauhassa vuoropailla läpi, että miten tuo peli sitten silleen tökkäsi, että kuitenkin keulassa on hyvät prosentit, mutta sen jälkeen tulee aika vähän yrityksiä sitten koko muulle miehistölle. Että juoksevalla oli nihkeä ja tilanteidenkin tai sillä kyllä sellainen tunne koko ajan, että homma oli hyvin hallussa, mutta siinä kun menet juoksun mukaan ja niin eihän se ole. Koko ajan vastojen vaarallisuus on kuitenkin siinä iholla, mutta sopivan nihkeä ja hyvä voitto ja tästä eteenpäin kaikki voitot vaan lasketaan, että meillä alkoi semmoinen pieni siirtämään playereihin, että sarjapinnoja ei enää lasketa pelkästään voittoja. No nyt sitten ensi viikolla on vastassa ensi tiistaina vieraissa Pattijoki ja sunnuntaina kotona Joensuun mailla, niin miten lähdetään valmistautumaan tulevaan viikkoon? No tiistain vastustaja Rahdelisi tuoreessa muistissa vastikään, niin sitten helpottaa valmistautumista ja pitää vähän katsoa, että mitä sitten tehdään toisiin, että sitä voittoa sitten tällä kertaa otetaan. Ja no loppuviikolla sitten mahdollisuus sitten vähän harjoitellakin ja kehittää kroppaa ja saada fysiikkaa taas pienen ripauksen parempaan kuntoon toivottavasti. Ja suunnitelma tulee se hieno ottelu, että vaihteeksi 2 pelin viikko ja tutut vastustajat luvassa eikä tarvitse matkustaakaan kovin paljon. Hyvä, kiitoksia. Siirrytään sitten ottelun parhaisiin pelaajiin. Alajärven Ankkureiden paras tänään Viljo Sillanpää. 7 yritystä, 6 onnistunutta, Kärkkäinen 1 juoksu. Ainakin juoksu tuntui kulkevan hyvin, mutta kerro vähän muuten, miltä peli näytti. No virheitähän me tehtiin liikaa, että ekalla jaksolla merkkivirheitä ja sitten ulkona pari harhaheittoa siihen päälle. Ja tuo ykköstilanteen purku oli tänään vaikea meidän. Niin, oltiin tuon verran perässä mennä. Suota anteeksi pieni
katkaisu. Täällä on myöskin orava, ei Aki orava, vaan aivan oikea orava täällä pressitilassa. Mutta Viljo, kerro nyt vielä omasta näkökulmasta. Matti sanoi jo, että nyt mennään peli kerrallaan eteenpäin ja näin keskitytään jokaisen ottelun kerrallaan. Onko joukkueessa samanlainen ajatus, että ei missään tapauksessa mietitään vielä tulevia playereita, niin kuin Sotkamossa nyt tehdään, vaan että nimenomaan runkosarjaa peli kerrallaan eteenpäin? No joo, kyllähän se näin on, että tässä on vielä neljä tärkeintä peliä ja pisteitä pitää ottaa. Pysyttäisiin tuossa nyt missä ollaan, on tärkeää kuitenkin taistellaan kotiedullisesti pudotuspeleihin, niin peli kerrallaan ja pisteitä pitää tosiaankin ottaa vielä tässä, että ei saa ajatukset karata liian kauas. Hyvä, kiitoksia. Sitten vielä Antti Hartikainen, Sotkamon paras tänään. 2 tuotua juoksua, 11 yritystä, 8 onnistunutta kärkilyöntiä, prosentit 73, aika vakuuttavaa sisäpeli. No joo, kyllä, että tuossa pääsee ihan hyvin pelaa tuossa ykköstilanteessa ja tuttu juttu ja meillä on selkeät kuviot tuohon sisäpeliin. Siinä oli ihan nättiä päällä. No, tässä on nyt puhuttu paljon siitä, että Sotkamon jymyllä on vähän tiukkaa ja tappioitakin on tullut, niin millainen se fiilis oli tänään tuolla kentällä pelata? No kyllähän se on samanlainen, mikä se on ollut näissä muissakin peleissä, että taisteleva ja tunnetila on ollut hyvä, mutta sitten semmoisia pieniä asioita, mitkä on sitten kertaantunut ja sitten tullut semmoisia juttuja, mistä ollaan menetetty pisteitä ja sitä kautta sitten tullut tietenkin tappioitakin, mutta niitä ollaan koko ajan tässä korjattu ja käyty läpi ja hyvä ilme ollut ja tänään taas mentiin parempaan suuntaan. Hyvä, kiitoksia. Onko lehdistön edustajilla kysyttävää? Ei ole, lehdistötilaisuus on päättynyt.